Mm. Mm. Le mandare om. Non rimedio. Nanti sto sinne päiväinen pizza.
Tarvitse piantaa aransuun päälle. Vedi con un boccano. Bukan. Joku tanssusta. Mitä kilju? Merittamande voletaan. Ei, mitä ne on? On tätä esselikusta. Petäjä voi. Repasávamos o ende onde la moneda prato da rúa. A esta venera nese. Annes. Pois tudo. On jättänä på press. Ella passa niin kuin susuli. Ei, ja jäljellä se punamus on press. En mä ilman lisäämausta nomakella. Ei mä voi leida pitsekein. Ketä kello? Mistä ritäisi olla mutsulu pero no meillä. Ei. Pero mania mussa. Jos kuumia siinä tekee.
Hitam. Kamu beli ini bro. Dulu yang malah kita beneran. Może się już do tunelu jeszcze sam do prima, tam będzie Oye, ya. Una que me fotografía, me no que pini, no en cárcel, no eran Pero comprendíamos la ceremonia, ¿no? Sí, hello.